mä jatkan tätä. Tää on tämmöisessä pätkissä, muutama minuutin, tai alle minuutin pitäisi olla, mitä pari minuutin pätkissä, tätä laatikon purkamista. Nyt täytyy vetää vaan nopeasti, mitä tää nyt sattuu olemaan. Täällä oli kerran joku vetoomuskin, mutta katsotaan nyt sen mä kerran näin tässä, mutta miten se ehjänä täältä saadaan. Tässä on näitä, näkyy olevan sekä Matteuksen evankeliumi, se on näytetty moneen kertaan, kirkkonummen jotain näitä esitteitä, kunnanjohtaja tässä. Täällä oli tämmöinenkin jonkun vuoden kirkuva mainos. Ronne Ryövärin tytär näkyy olevan siinä. Eli se on sen jälkeen. Sitten täällä tulee aina vaan lisää näitä. Täällä on tuossa näkyy ehkä kunnanjohtaja. Tuossa noita 16 millistä haettiin. Kuule, ei kun mikä Uudenmaan kadulta Suomi-filmi varastosta. Aina hain niitä sieltä. Tässä on sitten taas jotain. Katsotaan nyt. Mä otan nämä kaikki täältä pois. Niin. Ja sitten rupean purkamaan niitä. Tuossa on Kanadan, sieltä haettiin aina filmiä, onpas täällä kaiken maailman luetteloita. Tuossa on sitten jotain silppua, silpun perään. Ja niistä on tehty varmaan mainosta sitten. Sitten tuossa on noita, tuossa joku...